Kauhusakin harkkoihin, koska sun pulttis rikko patsaan. Ai mitä? Se ei taatusti ollut mun vika. Hei! Irti musta! Jäin jumiin! Toimistooni nyt. Tuhositte 2000 vuotta vanhan patsaan. Mitä tapahtui? Se oli vahinko. Kautta raan kerron totuuden. Käsken sua! Lopeta! Sä et todellakaan saa tuhota koulumme kallisarvoista omaisuutta! Voi hei! Ja noin siis Frankie yksin rikko sen patsaan. Tuo silko, tai siis ton tarinan faktat ei nyt ihan pidä paikkaansa, rehtori. 2000 vuotta koulumme. Ensimmäinen opettaja on ollut vankina tuossa patsaassa. Onneksi sinä vapautit hänet. Professori Rautineito on vapautettu. Frankie, puhun koko opettajiston puolesta. Kiitos. Hei, mä autoin.